Kuule niin, että jos muistellaan pikkusen noita Jussin Raiskisen Tampereen aikoja, Joo. niistähän me vähän jotain tiedetään, kun me tultiin yhtä aikaa Tampereen teatteriin. Ja Fantastics oli sitten ensimmäinen ja siinä oli Jussi. Joo, Jussi johti sen, tai harjoitutti, se oli se varmaan se suurin homma. Ja tämä koko musikaali, se oli aika poikkeuksellinen musikaali siinä mielessä, että siinähän oli Kaija Sinisalo naispääroolissa ja lauloi aivan uskomattoman hienosti. Joo, se oli tämmöistä koloratuuri. Niin, aivan. Ja se oli vaikeaa musiikkia itse asiassa. Siitä syystä sitä ei varmaankaan niin paljon esitetty missään, eikä se ainakaan menestynyt samalla lailla kuin meillä. Siitähän tuli tämmöinen jättiläismenestys tästä musikaalista. Se oli mennyt Lontoossa siellä Broadwaylla ja pienessä teatterissa, ja niin se meni täälläkin pienessä teatterissa Hämeenkadulla. Te puhuitte siitä. Me puhuttiin siitä juuri, mutta... Ja sinne Jussi ilmestyi, ja se oli Tampereen teatterille suuri onni. Se oli todella hienoa. Kyllä. Voidaan sanoa, että Tampereen teatterilla kävi säkä. Niin. Ja Juhani Raiskinen harjoitutti tämän musikaalin, ja me kaikki olimme enemmän tai vähemmän amatöörejä, siis laulajina. Ja mutta siinä on... Sä nyt olit kuitenkin mäkin olin koulutusta kyllä, saanut. No joo, mä olin kyllä saanut koulutusta ja niin poispäin, mutta Jussi jakoi kaikille ensinnäkin nuotit. Ja osa suurin piirtein käänteli, että mitenkäs päin näitä luetaan. Kuinka päin tämä hoitaa kädessä. Aika me niistä harjoiteltiin, niin Jussi tuli ja keräsi pois nämä. Ja sanoi, tarpeetonta. Ja opitte paremmin kuin ei ole näitä, ja se oli ihan totta. Niin. Ja opettiin, oppi nopeasti siitä korvakuulosta niin sanotusti laulamaan. Ja siinähän oli jännä porukka. Puhuitteko siitä jo? Ketä no siinä ei, oli? No siinä oli siis Maija-Liisa Majalahti mykkäroolissa. Tämä oli Mikko Majanlahden ohjaus. Kyllä. Ja liikunta tehtiin porukalla. Ja kapellimestari osallistui tähän koreografiaan. Hän oli apulaiskoreograafinakin siinä. Ja mä ajattelin sitten jälkeenpäin, että kyllä monet huippukapellit on aloittanut teatterikapelleina. Et siinä mä uskon, että se on ollut niiden uralle, niin mä uskon, että Jussin uralle oli tämä teatterikapellihomma. Varmasti oli plussaa, jos se oli teatterillekin sitä plussaa. Kyllä. Ja lähdetään joku Herbert von Karajan, aloitti teatterikapellina ja rakasti teatteria ja ohjaskin. Varmaankin pyrki ohjaamaan joka jutun, mutta ei saanut. Joo, mutta tämä oli hienoa. Se oli hieno aika ja sitten tämä että minkälainen musiikki tässä Fantasticsissa oli, niin siinähän oli piano ja harppu. Aivan. Se oli ihan poikkeuksellinen ja hieno. Kyllä. Ja se oli siis tämmöinen ensimmäinen upea kokemus, missä Jussi oli mukana. Seuraava olikin West Side. West Side ja siitä sillä me puhuttiin tuossa, mutta mä voin kertoa siitä, kun me oltiin Viinissä esiintymässä, niin sitten siihen tuli lisää, vaikka siinä oli siis huippumuusikoita, huippujatsmiehiä mukana meidän kaupunginorkesterin miesten lisäksi, niin siihen tuli viiniläisiä muusikoita lisättiin. Ja varmaankin oli Viinin filharmonikoista tai jostain sieltä, en tiedä, mutta joka tapauksessa mä hivin katsoin, kun niillä oli harjoitukset siellä alakerrassa, tämä viiniläiset, niin jousistoa käytiin läpi ja sitten kyllä niin kaverit oli silmät pystyssä nämä viiniläiset, kun Jussi johti. Eikä tahtipuikkoja. Ja siitä tuli, se oli todella hieno homma. Ja Jussin osuus oli siinä suuri. Oli kyllä suuri. Joo. Oliko suuri? Joo, ja sitten kato, ei mulla itse asiassa, sittenhän se teki vaikka mitä siis, se oli ihan hirvittävän paljon. Meillä oli jopa Tuhkimo lasten esitys, josta oli mukana. Minkä nimen Tuhkimo sai? Joo. Ja sitten, se oli vähän laulettu juttu sekin aika paljon. Se oli, kyllä. Ja sitten tehtiin musikaali Boyfriend. Aivan. Ja sen Jussi johti, joka oli Charleston. Niin oli ja vähän semmoinen parodinen. Ja kaikessa näissä Jussin osuus oli niin näissä musiikin harjoittelussa, se oli niin määräävä
tekijä, koska se oli rento meininki ja hän osasi auttaa näyttelijöitä ennen kaikkea oppimaan sen musiikin. Niin, kyllä. Sen lisäksi. Ja tästä mun tuli mieleeni, että vaikka Jussilla oli ihan hirveästi töitä siellä teatterilla, niin me henkilökunta, jotka tehtiin joko vappushow tai uuden vuoden meillä show, oli kaikki tämmöisiä niin hän oli niissäkin kaikissa mukana. Ja sitten hän teki televisioon. Me tehtiin semmoinen vuosikymmenet tämmöinen musiikkijuttu. Oliko mä siinä? Et ollut, kun sinä oltiin Ritva Valkamaa, Anja Räsänen ja minä. Mutta kun me oltiin perustettu johonkin tämmöiseen uuden vuoden showhun, tämmöinen 3 tytön lauluryhmä. Ja me esiinnyttiin nimellä Johnny and his 3 old girls. Ja se oli hyvä. Niin, kyllä. Ja sitten kato, kun se oli kuitenkin, niin me oltiin koko ajan vähän parodisia. Että laulettiin niin hyvin kuin osattiin, mutta tehtiin vähän parodiaa vähän joka jutusta, mitä tehtiin. Laulettiin ja sitäkin Jussi hoiti hyvin pitkälle. Se kävi meidän kanssa keikoilla ja niin päin pois. Ja harjoiteltiin tuolla Leena ja Jussin asunnossakin aina välillä. Että... Ja sitten seuraelämä, että me pelattiin lentopalloa, pelattiin ja kerran Jussi löi kätensä semmoisen lämpöpatterin säätölaitteen, joka on tämmöinen, on semmoinen piikki ja tämmöinen. Se meni käsi tuosta noin ja se neulottiin ja illalla oli operetti ja Jussi johti sieltä niin kuin muumipeikko sieltä. Semmoinen valkoinen käsi. Valkoinen suoja kädessä. Rauli Lehtonen huusi, että tämmöinen urheilu pitää lopettaa. Urheilu kiellettiin hetkittäin. Joo. Kyllä, ja oli 8 ja siinä oli taas Pirkko Mannola ja Seppo Mäki. Niin. Muun muassa Heikki Wärtsi teki kyllä siihen tanssit siihenkin. Siitä tehtiin, siinä missä vaiheessa kerittiin tekemään tämmöinen ooppera kuin Mahakonin kaupungin nousu. Se tuli vasta myöhemmin, mutta se ooppera oli aikaisemmin vissiin se, mistä sä sanoit juuri, että sä et ole niin vaikeassa ollut koskaan ennen mukana. Niin, se oli tapaus Makropoulus. Niin. Joo, ja se on televisioitu ja mä muistan sitä, että sekin oli aivan huikeeta, että mä sain laulaa tämmöisessä. Mä olin monessa tämmöisessä opera ja Jussi oli niin huippu. Mä muistan, kun me tehtiin tämmöistä, nauhoitettiin sitä Makropoulusta televisionauhoitusta, niin siinä oli pyörivä näyttämö ja en mä olisi pärjännyt ilman, että mä olisi nähnyt koko ajan kapellia ja vaikea musiikki. Ja sitten se pyöri ja mä pyörin siinä ja Jussi juoksi vieressä ja partituori kädessä. Johti Seppoa. Se pysyi aisoissa. Tultiin ihan melkein yhtä aikaa loppuun. Melkein yhtä aikaa, Joo, se on ihan hyvä suoritus. Ja sitten kuulet, Oliver Twististä jo puhuttiinkin, mutta sitten oli Maraa. Ja siinäkin oli musiikin osuus suuri. Aivan, me oltiin sellainen lauluryhmä siinä. Oli Peter Weitsin näytelmä. Ja siinä oli, Jussi sävelsi siihen musiikin, siinä oli olemassa musiikki, mutta... Aaltoilan musiikki oli alun perin, mutta kehitteli siihen sitten vielä muita. Muita teemoja en mä siitä muista mitään muuta kuin, että... Teillä oli se semmoinen laulava ryhmä. Ryhmä, joka juoksi. Niin. Ja sen mä muistan, että Tapani, Seppo, Anja ja Maijala Neero oli siinä. Ja sitten sen mä muistan, että tämmöiset jää näyttelijälle mieleen. Kaikki kommellukset, ei se mitään muuta muista, mutta tämmöiset se muistaa, että... No kerro kommelluksia. Me tultiin siinä näyttämölle ja hypättiin ja samalla mulla lähti perukki. Se jatkoi matkaansa. Orkesteri monttuu. Niin vaan. Miten se saatiin sieltä ylös? En mä tiedä, mutta kiitosta mä sain tästä paljon. Niin varmaan parempia. Joo. Pitäisi kiinnittää vähän paremmin nämä peruukit. Minulla on ollut ongelmia näiden perukkien kanssa. Joo. Mutta sitten kuule, sä teit operetteja Jussin kanssa. Joo, meillä oli... Oliko Victoria Husaari Victoria Husaari oli, ja se oli ihan hieno. Ja ei ollut mitään nimelää meininkiä. Ei ollut. Kun Juhani Raiskinen sen johti. Kyllä hänellä oli näkemys siitä, ja musiikkihan on hienoa. Se operettia ihan kummallisista syistä aliarvostettiin, mutta Tampereen teatterissa ei aliarvostettu operettia. Juhani Raiskinen teki sitä ihan yhtä samalla vakavuudella
intensiteetillä kuin muitakin ja oma näkemyksensä siihen vielä. No, siitä kommelluksia voin sanoa taas sitten semmoisen, että pienenä keventävänä palana oltiin siinä vankileirillä Siperiassa. Niin se alkaa sillä. Tapani Perttu ja minä ja Tapani laulaa sitä, mä en muista sitä laulua nyt, en mä rupea sitä laulaa, mutta joka tapauksessa hän lopetti, mä olin se sotilaspalvelija, mä jään siihen istuin, ja Tapani lähtee siitä, kääntyi ylväästi ja lähtee, liukastui ja putosi takapuolelle siihen näyttämölle. Ja mä tietysti nauroin. Ja yritin muuttaa sen itkuksen nauruni. Ja tällä tavalla. Joo. Tämmöisiä muistoja. Joo, näitä voi sattua. Joo. Ja sitten Versailles'aan tuli uudestaan. Ja mähän en ollut ensimmäisessä versiossa, koska mä näyttelin Juurakko-Huldaa taas isolla puolella silloin, kun te näyttelitte Fantastiksia. Ja sitten näin ollen mä juutuin sitten sinne pikkupuolelle silloin, kun Westside alkoi, niin mä olin pikkupuolella. Joo. Poikamiesboksissa ja hyviä rooleja näyttelin, mutta mua harvitti, kun en mä heti päässyt. Mutta ei sitten mennyt kuin vähän toista vuotta, niin sitten mä pääsin jo mukaan Westsideen. Joo, no se meni. Mutta tästä Fantasticsista vielä, että se oli siis semmoinen, siitä muodostui, voi sanoa kulttiesitys. Sitä. Mä tiedän, vielä on elossa henkilöitä, jotka olivat silloin nuoria teatterikoululaisia ja yhdenkin mä tiedän, tai kaksi, joka kävi 12 kertaa 11 kertaa katsomassa sen esityksen. Että se kertoo jotakin, mitä se oli näiden nuorten ihmisten mielestä. Joo. Kyllä. Mutta mitä sä muistat Mustalaisruhtinattarista? Siitä mä muistan, se oli sama. Mun mielestäni Jussi oli tehnyt sen aikaisemmin. Mä en ole ihan varma, mutta se oli sama juttu. Ei siinä se oli kiva, mä tykkäsin. Siinä oli Birgitta Kiviniemi ja Dimitri Servettevin koreografia. Ja mä tykkäsin opereteista. Eihän mitä niiden tarinat nyt niin kummallisia ollut, mutta ei nämä musikaalien tarinat ole yhtään sen kummallisempia. Nyt on musikaalit ja samanlaista se on. Se libretto, se ei sen kummempi ole, eikä operassakaan. Että niihin niin kauhean vakavasti. Ja musiikki oli kuitenkin, se oli hienoa. Mutta siitä mun täytyy kertoa, kun mä olin tämmöisessä, siinä oli semmoinenkin operettinäyttelijä hyvä, nimittäin Helge Hansila, joka oli näytellyt oli näytellyt monta operettia, ja hän oli siinä, ei hän nyt iäkäs ollut, mutta vähän varttuneempi, ja hän oli vähän, ei se nyt Dagen Efter ollut voida sanoa, mutta tila, missä hän oli, mutta vähän lähellä sitä tilaa, ja siinä oli semmoinen tanssi, ja hän veti piruettia, tai mikä semmoinen liike, kun jalka oli tuossa sivussa. Ja hän ja ympäri moneen kertaan. Loistavasti, ja hän oli, ja hiki oli naamassa, ja iloinen meininki, ja sitten kun oli se kohtaus ohitte, niin mä näytin kavereille, tulkaas katsoa. Seinässä oli siinä hänen korkeudella tukasta lentänyt. Se oli sellainen vesivana hikivana kulki siinä lavasteen seinässä siinä. Joo, kyllä. Hiki lensi, mutta ei vaikuttanut esiintymiseen. Joo. Joo, kyllä. Ja sitten tehtiin Forum. Se oli vähän tämmöinen poikkeuksellinen musikaali. Niin oli, joo, kyllä. Ja en mä siitä Jussin osuutta tiedä muuta kuin, että kaikki pyöri sen Jussin osaamisen ympärillä. Ja myöskin sen opetteleminen. Ja nythän ne osaa, mä katselen, ne tulee valmiiseen osaa. Laulajat, näyttelijät, ne laulaa suoraan, ne on primavistaan osaa, tulee valmiina laulamaan. Ja ei siinä varmaan niin paljon kapelli harjoita, mutta siihen aikaan sen täytyy harjoittaa joitakuita näyttelijöitä suurin piirtein näin, että saatiin tämä. Ja siinä Jussi oli myöskin, ei hänellä ollut ketään harjoituttajaa, vaan hän itse opetti. Niin, hän teki kaikki. Joo. Ja se oli kiva ja hauska musikaali. No mutta sanopas, mitä sä ajattelit Mahagonin kaupungin noususta ja tuhosta, kun se tuli sun eteesi, se tehtävä. Kyllä mä olin, Jimmy Mahoney. Joo, kyllä mä olin peloissani ja sehän oli vaikea kuin mikäkin, mutta jotenkin Juhani Raiskinen ihaili tätä Brechtin, me oltiin tietoisia Brechtistä, brechtiläisyydestä ja tästä Kurt Weillin musiikista. Me oltiin sitä kuultu, mutta tämähän oli ihan toisenlaista Weillia, mitä on siinä. Tämä oli sitä semmoista vakavampaa
vailia ja klassisen musiikin tapasta, ja sitähän se olikin. Ja hienoa musiikkia. Ja sehän onnistui. Se onnistui hienosti. Se onnistui hienosti. Mä katselin juuri kritiikkiä, kun ihmisen muisti on aika jännä. Mulla on ollut semmoisia, mä muistan, että mä oon saanut huonoja arvosteluja. Ja sitten jostakin ja huonoja. Sitten mä katselin nyt, että herra Jessa, mä sanon tästä aivan huippuarvostelut, että näin se joku muistaa, että on ollut niin kauhean hyvä, mutta mä muistan, että mä oon ollut kauhean huono. Mä olin varmaan huono. Joo, mutta en mä ollutkaan, mä olin kauhean hyvä. Et sä nyt tossa ollut kyllä huono, tossa sut kehuttiin kyllä todella paljon. Joo. Niin kuin koko esitys, ja se oli varmaan Jussin mielestä paras oopperaesitys, mitä hän oli tehnyt siihen mennessä. Joo, että hän arvosti sen kyllä hyvin korkealle sen. Sehän meni sitten vuoden parin päästä Kansallisoopperassa. Niin meni, kyllä. Mutta kuule, sen lisäksi tehän teitte Jussin kanssa sitten, kun Jussi oli vähän muilla maillakin tai ainakin Helsingissä, niin te teitte Bellman illan. Semmoinenkin tehtiin. Niin. Joo, ja se oli Seppo Mäki laulaa Bellman ja Juhani Raiskinen säestää. Joo, ja se oli taas semmoinen, että siinäkin Jussi teki oman sovituksen Bellmanin hienoista lauluista omalla tyylillään, ja tämmöisellä me esitettiin sitä, ja se oli, en mä siitä mitään muuta osaa sanoa, kuin että kiva oli. Niin, ja kiva oli sitä tehdä joka tapauksessa. Nämä kaikki oli tämmöisiä, että ne oli mieluisia. Kyllähän useimmiten näyttelijä tykkää työstänsä, mutta jotkut on semmoisia, että ne on niin vaikeita tai että siinä on tuskaa esittää koko aika, koska se on niin. Mutta tässä ei tullut koskaan ollut näissä jutuissa ollut sitä, kun se oli koko aika semmoista, että taas mennään ja hienoa. Niin joo, ja Jussi loi semmoista tunnelmaa ja meininkiä. Ikään kuin, että kyllä tämä onnistuu, kyllä tästä hyvä tulee. Joo. Kyllä. Ja tämä oli 90 vuonna, mutta sittenhän te teitte 94, kun sulla oli 35-vuotistaiteilijajuhla, niin te olitte innostunut siitä Brechtistä varmaan Mahagonninkin jälkeen jo, ja sitten mutta te teitte Brechtin lauluja. Mulla oli tarkoitus tehdä sellainen yhden miehen näytelmä Brechtistä, josta mä kannan vieläkin huonoa omaa tuntoa, koska se jäi tekemässä. Niin. Ja mulla oli siihen aikaan hirveä työpaine, ja miksi mä sitten jatkuvasti tein jotain tämmöisiä, no se oli, en tiedä. No sun taiteilijajuhlassa oli kuitenkin sillä tavalla 35-vuotistaiteilijajuhla, että ensin oli se näytelmä. Vanha tango, ei kun mitä se oli, vanha tango, joo. Ja sitten oli väliaika, ja sitten alkoi Jussin säästämät ja Sepon laulamat Brechtin laulut. Joo, ja se oli ihan kiva, ja mä voin sen kertoa, että miten mä tähän Brechtiin sain semmoisen innostuksen, niin tämä nyt kuuluu Jussiin liiton, mutta sillä tavalla, että saatiin tähän Brechtiin mä sain kovan innostuksen. Oli teatterikoulussa, kun vuonna 1958 Berliner Ensemble, eli Brechtin teatteri Berliinistä, vieraili Helsingissä Kansallisteatterissa ja esittivät Mutter Courage-näytelmän ja Leben des Galilei, eli Galilein elämä. Ja sinne teatterikouluun tuli ohjaaja, joka tuli kysymään, että olisiko nuoria miehiä, jotka olisi saksan kielen taitoisia nuoria miehiä, 3 tarvittaisiin. Ja mä viittasin niin, ja Mikko Majalahti ja Paavo Pentikäinen. Ja niin kukaan heistä ei osannut saksaa muuta kuin hiukan. No joo, ja me olimme illan esityksessä, ja se oli niin jännä kokemus kyllä, että se jäi. Mulle yksi suomalainen ohjaaja sanoi, että herra Jumala, että sä oot ollut Brechtin ohjauksessa. Niin. Vasta niin en ole, mä sanoin, että Brecht oli kuollut jo aikaisemmin. No niin, mutta sen ohjaukset meni vuosikymmeniä. Mutta tämä oli yksi semmoinen, mikä jäi että muistiin. Niin, joka kiinnostus Brechtiin. Joo, niin varmasti. Ja ollaanhan me sitten Jussin ja Leenan kanssa matkusteltu yhdessä ja jopa Saksassa ja käyty Brechtin haudallakin tuli mieleeni niin, siitä, käytiin sielläkin yhdessä. Ja sitten tämä kuvastaa hyvin Jussin, millä lailla Jussi osasi keskustella, kommunikoida kaikkien ihmisten kanssa. Sen tietenkin myöskin kaikkien ulkomaalaisten kanssa, koska hänellähän oli ihan mieletön kielitaito, niin montaa kieltä, mitä hän pystyi puhumaan. No, meillä kävi sillä tavalla, että kun me tultiin hotelliin, niin mä huomasin, että mun oli
selkäreppuni, jossa oli illan esityksen, se oli taas tämä Büchnerin Dantonin kuolema, ja siinä mulla oli se suomenkielinen, en mä siitäkään versio mitään. oli mukana. Niin, että mä olisin vähän valmistautunut illan esitykseen. Se oli siinä ja liput ja kaikkea muuta ja kuulolaite ennen kaikkea. Että mä en juuri saanut. Mä en olisi kuullutkaan mitään. No niin, mutta me oltiin taksilla tultu. Ja Jussi jutteli sen taksikuskin lentoasemalla hotellille. Ja Jussi jutteli sen taksikuskin kanssa siinä matkalla. Ja sen, koko ajan. Ja taksikuski oli ihan ihmeissänsä. Ja siinä myöskin, sen mä muistan, että Jussi sanoi, että se oli tämmöinen maahanmuuttajataustainen taksikuski. Niin Jussi sanoi, että mäkin olen maahanmuuttaja. Mä olen ollut Ruotsissa maahanmuuttaja. Niin, on ollut kyllä. Joo, ja hän jätti mainitsematta sen, että hän oli oopperajohtaja siellä. Niin, olihan siellä. Joo. Vähän muistakin. Mutta maahanmuuttaja. Mutta tämä juuri, että se edesauttoi tämä keskustelu, että kun me sanottiin portierille, että näin kävi. Että nyt on käynyt ja Leena ja Jussi auttoi meitä siinä selittämässä. Jussi sen tietenkin selitti. Niin, Leena. Ja sitten puhelimella soitettiin ja niin se löytyi tämä taksi ja se toisen. Mutta se oli niin päin kuule, että taksi oli nähnyt, että meiltä on jäänyt se reppu siihen autoon. Niin olikin. Ja kun hän tiesi mihin hotelliin me mentiin, kun hän toi meidät hotellin eteen, niin hän toi sen hotellille takaisin. Joo. Ja näin me saatiin se takaisin hyvinkin nopeasti ja sitten hotelli sanoi meille, että voitte varmaan ystävällisesti jättää hänelle vähän palkkiota, kun hän viitsi tuoda semmoista totta kai. Tämä oli meille niin tärkeä reppu, että me annetaan vaikka mitä. Joo, mutta tämä varmaankin oli siitä, että tämä niin Jussi... innokkaana hän kuunteli, mitä ihmettä kaikkea se Jussi puhuu ton kanssa. Joo, niin tästä varmaankin oli siitä, että Jussi osasi keskustella kaikenlaatuisten, kaikkien ihmisten kanssa. Aivan, tuli toimeen. Eikä hän aliarvioinut ketään. Aivan, tämmöinen. Että Tampereen teatterilla oli suunnaton onni, niin kuin meillä muillakin, että me saatiin tämmöinen... Ja meillä on ollut se onni, että me ollaan saatu olla Jussi ja Leenan ystäviä vuosikymmenet. Että kyllä. Edelleen muistellaan Jussia.